Huuto kaupunkiluonnon puolesta, joka tuli tuossa muutama vuosi sitten. Ja siihen oli koottu kirjoittajia ympäri Helsingin näistä, miten mä nyt sanoisin, burning issues, niin kuin kampanjoista, joita on vähän joka nurkalla. Ja jos se lukee sen kirjan, niin muodostuu kyllä aika selkeä käsitys tästä niin kuin demokratiavajeesta ja myöskin siitä vaikeudesta, mikä on ollut asioida niin kuin virkamiesten tai poliitikkojen kanssa, jotka aina vuoron perään menee toistensa selän taakse. Ja sitten aina sanotaan, että nyt te olette ihan väärää aikaa yrittämässä vaikuttaa. Koskaan ei ole se oikea aika, joko kaivetaan jotain 14 vuotta vanhoja kaavoja, asemakaavoja. Ei ne ihmiset, jotka nyt yrittää vaikuttaa, ehkä asunut koko alueella silloin ja sitten sanotaan, että ne on nyt myöhässä. Että joku tässä nyt on niin kuin pahasti pielessä, mutta että kannattaa vilasta sitä kirjaa. Siellä on myöskin muuten kansalaistoiminnan pieni opas siellä lopussa, että sillä tavalla saavutetaan kyllä voittoja. Että mua ainakin tässä pitää mukana se, että vähän samalla kuin tuo Risto Isomäki jossakin totesi, kun sai tiedonjulkistamisen valtion palkinnoista haastatteltiin, että ei ole yhtään tylsää päivää, jos on mukana näissä kansalaiskampanjoissa ja aina tulee uusia tuttavuuksia ja oppii valtavasti ja aina välillä tulee joku pieni niin sanottu voittokin. Ja keskuspuiston osalta mehän saatiin tavallaan aika isokin voitto, eli se saatiin ne rakentamispikselit pois sillä kampanjalla tästä yleiskaavasta, joka oli merkittävä asia, mutta ei nyt ihan kaikkia pikseleitä saatu. Että mielestäni Helsingin luonnonsuojeluyhdistyksen laskelmien mukaan noin 25% Helsingin viheralueista on siinä kaavassa rakentamispaineen alla, että se on aika paljon, 1/4. No joo. Joo, mä siis allekirjoitan täysin ton fiiliksen siitä, että aina on joko liian aikaisin tai liian myöhään liikenteessä, että se tuntuu tosi masentavalta. Ja siis mulla on itsellä sellainen tausta, että mä oon ollut niin ruohonjuuritason ympäristöliikkeissä mukana yli 20 vuotta ja sitten mulle oli tosi vierasta tää tämmönen tosi byrokraattinen päätöksenteko ja jotenkin just tää niin virkahenkilöstön tapa toimia ja musta tuntuu, että tosi pitkään mä ihmettelin sitä, että se vaikuttaa siltä, että se kaupunkisuunnittelu on joku semmoinen ihan omaa elämäänsä elävä juttu, joku olio, joka aina niin kuin etenee itsestään ja virkahenkilöstö sitten niin jotenkin tavallaan yrittää just sanoa sitä, että tämä on jo päätetty ja toisaalta nyt ei vielä voi tähän ottaa kantaa. Ja itse ennen kuin aloitin valtuustossa, niin esimerkiksi asuin Hermannissa ja silloin Violanpuistoon alettiin rakentaa sellaista väliaikaista päiväkotirakennusta ja sitten siinä se Violanpuisto on sellainen autoton alue Hermannissa, tosi iso alue, niin sitä sitten asukkaana yritin vastustaa ja me siinä organisoiduttiinkin asukkaina sitä vastustamaan ja se ei siis kerta kaikkiaan onnistunut mitenkään ja se oli tosi semmoinen masentava kokemus ja sitten toisaalta tunnistan myös sit niitä kohtia, missä on jotenkin, tai mulle on itse asiassa vieläkin vähän mysteeri se, että mitkä tekijät täytyy olla kohdillaan, jotta se niin kuin voi onnistua sellainen niin kuin takuu varmasti sellainen muutos niin kuin siihen suunnitteluun, jos ajattelee sitä, että vaikkapa Stansvikissä nyt on se noro, joka on niin kuin vesilain suojelema juttu, mutta sitten siitä ympäröi se valuma-alue, joka sitä ei vesilaki suojele. Ja sitten taas kuka tahansa voisi ajatella, että maalaisjärjellä ymmärtää sen, että jos on tällainen noro, joka tarvitsee sen valuma-alueen. Niin, nimenomaan, että sitä ei tavallaan ole, niin sitten jos ajattelee silleen, että jos kaupunki toimisi niin kuin suoraselkäisesti, niin sittenhän se suojeltaisi se valuma-aluekin. No nyt siinä on jo sitten tehty kaikenlaisia toimenpiteitä tai rakennustöitä siinä valuma-alueellakin. Ja sitten tiedän, että niinku,
siellä toimivat niin kuin aktivistitkin on jo vähän luovuttanut osittain sen suhteen, mutta mun mielestä se on niin kuin tosi tälle ihan aidosti niin kuin sieltä valtuutetun näkökulmasta niin aivan niin kuin mysteeri, että miten me ei voida niin kuin, tai siis kyllähän se kertoo siis lähinnä sen, että sitä poliittista tahtoa ei ole riittävästi, että jos aidosti enemmistö haluaisi suojella, niin sittenhän se saataisiin suojeltua vaikkapa se valuma-aluekin sieltä ja saataisiin pysäytettyä kaikki ne suunnitelmat, mitä on tehty. Itse ajattelen, että siellä on niin kuin tosi monilla alueilla tehdään semmoista tosi vanhentunutta ja vääristynyttä kaupunkisuunnittelua, jossa just luonnon arvoa ei vaikka nähdä. Ja sitten niinku just, että semmoista poliittista voimaa ei ole riittävästi ja se on tosi surullista, mutta niinku, allekirjoitan täysin sen, että asukkaiden ääntä ei kuulla riittävästi ja että se on niinku, tehdään myös se vaikuttaminen niin vaikeaksi, kun se kuuleminen tapahtuu joskus tosi niin kuin varhaisessa vaiheessa jotain kaavoitusta ja sitten kun työt alkaa, niin voi olla, että jo suuri osa asukkaista on vaikka vaihtunut sillä alueella. Eli niin kuin se on niin kuin tosi vaikea kokonaisuus.